lattia. Lihaa, märkälihaa, sitten on vielä... Mitä nämä nyt onkaan? Makkaroita. Makkaroja, niin. Makkaroita. Mutta niitä voidaan myös grillatakin. Milläs niitä voi ostaa? No, ihan tällaisella, yhdellä tällaisella. Minkä makuista hattara? Mansikka. Joo, kiitos. Yksi mansikka hattara. Mutta jättää vain puolet pois. Se on mun hattara. Paljonko se maksaa? Hinnasta on vielä kesken. Niin. Paljon. 2 euroa. Ole hyvä. Pieni hattara maksaa 2 euroa. Saatte myös. Siinä olisi 2 euroa. Kiitos. Pitääkö tää palauttaa? Ei tarvi. Jälkeen. Ei tarvi. Ei tarvi. Kiitos. Heippa. Hyvä, että mä tänne muita asiakkaita, jos ne uskaltaisi tulla.